ensimmäinen video, semmonen pitkä, niin me edetään nyt vaan jotain temppuja, että joo, että ihan sama. No niin nyt joo, me vedetään meidän parhaat kautta hauskimmat temput. Ja joo, mennään sen puhuttu video. Tästä suoraan näin. Vedetään vaikka fulli näin. Tästä tehdään chillisti. Chillistihan se meni. Sä voit kuvaa nyt mulle. Mä voisin vetää tuplaselkäpäkkäri. Chillistihan sekin meni. Joo. Mitä sä nyt vedät? Kun Lukakin veti jotain tuplaa, niin mä vedän tuplaa voltin. Noniin. Ja siitä tuplavoltti chillisti. Chillisti bro. Mä voisin vetää tupla backin. No niin, vetääkö meidän herrasmies? Ei ollut niin hyvä, mutta se oli tupla. No niin. No tää video on aika kombo. Väkki sekä väkki. Nois. No mä testaan uudestaan. No vedän uudestaan. No niin, heti meni paremmin. Joo. Niin. Kuva mun. Mäkin vois vetää kombon. Tää on ennistös vedä vielä. Tai itse asiassa onnistas kyllä kombon. Mä otan uudestaan, kun toinen ei pitänyt mennä noin. Se oli vähän outo, mutta hyvä. Nyt mä vedän vaikka backifullit. Sitten näin. Ja nice. Smoothisti oisit lentänyt ilman verkkoja. Hässä pitäkää turvallisuus aina ennen kaikkea. Joo. Sitten nyt mä voisin tehdä... Mikä se nyt? Mä teen backitupla. Ei. En itse asiassa teekään sitä, sori. Mun vika. Jotenkin. Vaikka nyt ei ole aprillipäivä, niin silti tämmönen aprillipila eli syökäsilliä. Niin. Aprillipilla. Niin mä vedän vähän bäkkäreitä. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9. Aika hyvä. Joo. Menikö pää pyörällä? Joo. Noniin. Mä voisin myös vetää. Älkää sit valittako, jos tää kuvaaminen on nyt vähän tämmöstä. Että joo. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 8. Häk! No niin, tää video alkaa nyt olla tässä, että... Ensi videossa me vedetään varmaan vähän Että joo. indolla. Joo, että... Joka, niin. Moro. Moro!